Totta kai löytyy, ja mulla oli tietysti erilainen tilanne toukokuussa, kun en tuntenut kuin ihan muutamia pelaajia, niin tutustuin niihin, ja nyt on semmoinen 5-60 pelaajaa sillä lailla näpeissä, että tiedän minkä tyyppisiä on. Henki ihan selvä, eli Venäjälle lähtee niin sanottu ykkösryhmä, ja tämä osaksi nuorempi kaarti jää sitten tuohon Tsekin ryhmään, mutta ilman muuta niin siinä on mahdollisuuksia myös sieltä nousta totta kai, että on niin tasasta toi ryhmä. Muutama kysymys maalivahdeista, eli Husso, Juvonen, Korpisalo ja Setänen ovat mukana, mutta Juuse Saros ei ole kokoonpanossa kummassakaan joukkueessa. Joo, se oli ihan selvä. Mulle rupesi tulla jo kuukausi sitten tuossa, eli se vaan vahvistui tuossa lokakuun aikana, eli Juusehan on pelannut niin paljon. Ja hyvin, ja juteltiin maalivahtivalmentaja Kari Lehtosen kanssa, joka on HPK:ssa, niin oltiin ihan samaa mieltä, että nyt on hyvä paikka satsata tuo maaottelutauko harjoitteluun ja nimenomaan myös toiselta kantilta. Mä haluan nähdä näitä maalivahteja enemmän, ja Husso Juvonen tässä ryhmässä mukana ja myös Korpisalo Setänen niin siinä tsekkiryhmässä niin edelleen normaalisti mukana. No mitäs maalivahtitilanne yleisesti, mitkä ovat nyt sitten näkymät lähiaikoina? No eikä meidän normaalin valmentajien kannata sotkeutua siihen maailmaan, että nyt tulee niin hyviä maalivahteja koko ajan. Pohjois-Amerikassa on varmaan kymmenkunta ja sen takia se kannattaa olla siellä maalivahtivalmentajien ja muiden hallussa se maailma. Että musta tuntuu, että jos me muka valmentajat ruvetaan sähläämään sinne, niin menee vaan huonommaksi ja loppuu maalivahtituotanto. No, mutta siis muuten kilpailu pelipaikoista on kovaa sitten ajatellen joulukuussa pelattavia MM-kisoja. No tasasta, että on pitkin syksyä kysytty, että miltä jengi näyttää, niin en ole halunnutkaan sanoa, koska ei ole mitään kuvaa ollut, että miten se muodostuu. Ja nythän se on näyttänytkin, että siinä puhutaan niin monista pelaajista, jotka on tavallaan tällä hetkellä ulkona joukkueesta, että sen takia se pakka on ollut avoin. Jos miettii hyökkäyspäätä, niin siinä on suurimmalla osalla ja on liigakokemusta. Osa ihan kärkiruuduissa ja puolustajien puolella tietysti on vähän vähemmän. Oikeastaan Mikko tai Juuso Vaini on ainoa, joka on lähes vakituiseen pelannut liigaa, mutta muut on enemmän ja vähemmän kasvanut. Se on ollut hieno homma. Ainoa listasta puuttuva pelaaja on Ville Pokka Kärpät. Ja ollaan Marjamäen Laten kanssa tultu siihen johtopäätökseen, että hänellä on nyt hyvä pieni breikki, että hän tarvii sen, että saa niin sanotusti roppansa kuntoon. Ei ole mistään huilaamisesta kyse, mutta ei asiasta sen enempää. Selvä. No nyt sitten marraskuun tunnaksi jälkeen olet lähdössä Pohjois-Amerikkaan katsastamaan pelaajia, eli minkälaiset näkymät siellä on, saadaanko Pohjois-Amerikasta pelaajia mukaan MM-joukkueeseen? No ilman muuta. Meillä on siellä vakituisia pelaajia ja muutenkin se on trendi, joka on kasvamassa. Ja menen nyt itse Torontoon 10 päiväksi. Ideana tavata niitä pelaajia, jotka on tuossa meidän mukana. Ja käydä mahdollisimman paljon katsomassa siinä. Hyvällä säkällä voi olla, että mä näen kaikki siellä. Plus sitten tietysti, jos raiteet osuu kohdalle, riippuen missä pojat pelaa, niin tavata myös näitä meidän 93-osia, 92-osia, jotka on tavallaan tullut 20-vuotiaista yli, ja ne on kuitenkin seuraava A-maajoukkueen kööriä, eli pitää myös sinne yhteydet tikissä.